Moi! We are Mikko and Tanja. And this is Cheerios. As you can see, we're on the train at the moment. We're traveling from Rome to Venice. We've had a hard time finding time to make these episodes, but finally now we found the time, and this episode we're gonna speak in Finnish. So if you'd like to turn on the subtitles, we provide them in English. Legolandin jälkeen me saavuttiin Saksan puolelle ja ensimmäinen yö vietettiin Hampurissa. Hampuria ei juurikaan ehditty nähdä. Lähinnä seikkailtiin juna-asemalta hostellille ja sitten seuraavana aamuna taas hostellilta juna-asemalle ja jatkettiin matkaa kohti Berliiniä. Joo, no Berliini olikin sitten ihan eri seikka. Siellä me kerättiin olla ihan kunnolla. Ja se on kyllä semmoinen kaupunki, mihin me halutaan matkustaa uudestaan. Siellä olisi nähtävää varmaan viikossa pariksi ihan helposti. Varmaan pidemmäksi aikaa. Me oltiin Berliinissä 2 yötä. Todettiin, että se on lasten kanssa tosi helppo kohde. Siellä on lapsille paljon tekemistä. Siellä on lasten kanssa helppo liikkua. Ja muutenkin siellä on tosi helppoa ja kivaa tekemistä lasten kanssa. Joo. No me kerättiin nähdä muutama kohde. Me käytiin Holokaustin muistomerkillä, mikä on semmoinen ulkomuistomerkki. Aika valtava, jonka keskellä pystyy kävelemään. Holokaustin muistomerkiltä me jatkettiin matkaa Brandenburgin portille. Ne on tosi lähekkäin toisiaan ja siinä on helppo kävellä muistomerkiltä sinne Brandenburgin torille. Ja meillä oli myös majoitus ihan loistavassa paikassa, ihan oikeastaan melkein niiden puolivälissä. Eli siitä oli tosi lyhyt matka kumpaankin niistä. Ja myös esimerkiksi Sony Centerille, jota me käytiin vähän lasten kanssa ihastelemassa. Joo, ja majoitushan me saatiin Airbnbin kautta, kuten suuri osa meidän majoituksista. Ja voidaan kyllä hyvin lämpimästi tähän asti sen kokemuksen perusteella suositella sitä tapaa hankkia majoituksia. Berliinissä on tosi hyvä ja kattava S-Bahn-verkosto. Ne on semmosia tavallaan paikallisjunia. Ja sitten sen lisäksi on vielä semmoinen U-Bahn-verkosto, mitkä on sitten tavallaan metro. S-Bahnit kuuluu siihen reililippuun, joten me käytettiin tosi paljon niitä. Me ei tarvittu erikseen sisäisen liikenteen mitään lippuja, vaan reililipulla päästiin myös siellä Berliinin sisällä liikkumaan tosi näppärästi. Ja S-Bahnin asemilta olikin sitten hyvä kävelyetäisyys kaikkiin niihin kohteisiin, mihin me mentiin käymään, mitkä ei ollut sitten ihan sen majoituksen kävelyetäisyydellä. Joo. Me käytiinkin ensimmäisenä pelimuseossa, joka oli itse asiassa hyvin samantapainen kuin Tampereella oleva pelimuseo Suomessa. Ja se oli Itä-Berliinin puolella ja sen eron kyllä huomasi selkeästi. Itä-Berliinissä on arkkitehtuuri ja jotenkin koko tunnelma on tosi erilainen edelleen, vaikka Saksat onkin jo hyvin pitkän aikaa ollut yhdistyneitä. Museo oli tosi hieno ja siellä oli kiva käydä, pojat tykkäs tosi paljon siitä ja siis mukaan lukien minä. Ehkä tytötkin. Ehkä tytötkin. Joo. Pelimuseosta me jatkettiin matkaa takaisin Länsi-Berliinin puolelle ja mentiin käymään luonnonhistoriallisessa museossa. Se oli ihan mielettömän upea paikka, ehdottomasti suositellaan sitä muillekin. Siellä on pysyvänä näyttelynä tosi upeita isoja dinosaurusten luurankoja. Ja tällä hetkellä sen lisäksi siellä oli vielä vaihtuvana näyttelynä T-Rex-näyttely, jossa oli ihan oikea Rexin luuranko. Varsinkin dinosaurusfaneille ihan huippupaikka. Berliinissä on myös erittäin hyvät shoppailumahdollisuudet, mutta sitä me ei paljon keretty tehdä. Me oltiin just Legolandista tultu, mutta silti piti vierotusoireita mennä vähän hoitamaan Berliinin Lego-kauppaan, joka on aivan valtava ja hieno. Ja siellä on sellainen pick a brick -seinä, josta voi valita palasia tietyn kokoiseen purkkiin, ja se purkki maksaa
sitten sen 17 € taisi olla. Ja semmoista oli tietenkin pojille pakko ottaa mukaan. Berliinistä meidän matka sitten jatkui Sveitsin puolelle ja Zürichiin. Pitkällä junamatkalla mentiin ja Zürichissä vietettiin 1 yö. Zürich oli ihan mielettömän kaunis kaupunki, aivan upea paikka, mutta myös aivan tolkuttoman kallis. Me luultiin, että Tanska oli kallis paikka, mutta Zürichin verrattuna se oli ihan halpa. Eli Zürichin todellakin pitää varata iso budjetti, jos siellä aikoo viettää enemmän aikaa. Me vietettiin siellä tällä kertaa vain 1 yö ja seuraavana päivänä meidän matka jatkui sitten Italian puolelle. So that was everything for today. Nähdään pian! Hey hey! If you enjoyed this episode, please leave a like and a comment. If you'd like to see our previous episodes, they're over there. And if you want to stay updated, click subscribe and follow us on Instagram and Facebook at Curiousies and #Kuritreila.